Nyt. Jos yhteisenä kantana pidetään uskonnonopetuksesta kiinni, mutta ei tuputtaen, vaan tiettyä yhdessä. Minkä takia pitää opettaa, kun kaikki suomalaiset uskovat, on just tollaisia niin kuin Topi Petteri, joka ei käy kirkossa kuin omissa häissä, ei tunne Raamattua. Sitten vähän fiilispohjalta rukoilee silloin tällä, jos sattuu oikein hätää olemaan. Kuule Hannes, minulle kristilliset arvot ovat hyvin tärkeitä. Hyvin tärkeitä. Kuule, mainitsepas 5 Raamatun henkilöä, kun sulle uskonto on noin tärkeää. Mitä? No kun sä oot tollainen uskovainen uskis, niin kerropa 5 Raamatun henkilöiden nimet, sä varmaan osaat nimetä. Mitä se tähän liittyy? Aivan, no niin, tämä liittyy tähän. Mä olen Guns N' Roses-fani ja osaan kyllä nimetä jokaisen bändin jätkä, jokaisen albumin, että kyllä sä varmaan 5 osaat nimetä. No ihan helposti. Ja Jeesus ja Jumala, ei, niitä ei lasketa, mutta 5 sitten muuta. Mooses, Aatami, Eeva. 3, siinä on 3. Jesaja. Mikä Jesaja? Lieneekö tällä mitään merkitystä? No oli Jesaja siellä. Mikä Jesaja? En muista kuka hän oli, mutta siellä seikkaili kyllä. Ei ole. Oli. No, Mooses, Aatami, Eeva, Jesaja, Aasi. Mikä Aasi? Ei ole Aasi-henkilö. Mikä henkilö? Aasi oli henkilö, jolla ratsastettiin Lasaretti. Näin Nasaretti. Betlehemi. Kain ja Tappere. No hyvä on, en muista nyt Raamattua ulkoa tässä. Sä oikein putkihurskas, oikein tapaa kristitty pahinta laatua. Niin, mutta kyllä minun esimerkiksi kirkkohäät ovat hyvin tärkeä juttu. En missään nimessä menisi Päivin kanssa esimerkiksi maistraatissa naimisiin. Häh? Niin, otin nyt Päivin tässä esimerkiksi vain niin kuin kaikista naisista, että ihan turhaan ajatella, että olisi jollakin tavalla rakastunut Päiviin, ei pidä paikkaansa, että olisi edes ihastunut palavasti tai jotain. Ihan turha virnuilla siinä nyt, että Topi Petteri sisimmästään nyt lipsaatti jonkun totuuden, että et ole yhtään minun tyyppiä, niin et yhtään tuollainen aggressiivinen kasarihoro. Tai et millään tavalla horo, mutta tuollainen veteraanipissis, niin. Perkele. No Perkelehän oli yksi hahmo vielä siellä, joka seikkaili Raamatussa, että siinä varmasti 5 oli Hannekselle. Mihinkäs me jäätiin?